Kuuntelen vaan X-Leinosen kanavaa. Siellä on taas MV3, vetää moappeja MP7:lla. Hei, peli alkaa, ota ohjain nyt kätesi vaan. Rundi alkaa ja muista lataa sun asesi taas, et ampua saat. Ja porukka huutaa, miten sä taas oikein teit sen? Vedit Moabin kermaisen, miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? En perässä se yritä pysyy, mut ymmärrän miksi katsojat kysyy. Miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? Joka tapauksessa saat tappoja ja pelien lopuissa listoilla oot korkealla. Mutta mietin nyt vaan, mikä siihen vaikuttaa. Sen jos kertoa voit vaan, vai onko aseellakaan merkitystä? Tai perkitkö vaan, ne tuo edistystä? Ei kerralleiskaan, onko tuo skilliä? Vai syötkö vaan paljon viiniä? Ei ihan tosi, kuka tän kirjoitti? Ja porukka huutaa, miten sä taas oikein teit sen? Vedit Moabin kermaisen, miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? En perässä se yritä pysyy, mut ymmärrän miksi katsojat kysyy. Miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? Mikä te vaimottiin, etkä wallhackiin? Taisin juuri keksiä ratkaisun sun salasuuksiin. Seksi MP7 ja ampujaksi leiskan. Ja nautin taas hyvistä statseista. Ja katson nyt, kun opetan. Otan se käteen, juoksua älä lopeta. Näytä aina päähän ja jalollekin vähän. Jos 5 kertaa toista tämä niin iskee vaan. Miten sä taas oikein teit sen? Vedit Moabin kermaisen, miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? En perässä se yritä pysyy, mut ymmärrän miksi katsojat kysyy. Miten vedät Moabin leiskan? Aina sen Moabin leiskan, vai onko salaisuus vaan ainoastaan MP7? Jos pidit videosta peukkusi nostaa.